Ah, esta pasca. Laitesmaalta. Runon nimi Poro. Matkaan mä kauan toiselle puolelle maailmaa. Mä siellä elävää mä koen, kuinka sinua tarvitsen. Kuinka minua tarvitsen. Kuinka meitä tarvitsen. Olen sinulle joulu. Suljen sinut alati paljon. On viimeinen pala. Sopiiko se sinun suuhusi niin kuin se sopii minun suuhuni? Vai sopiiko se jonkun muun suuhun? Mikä onkaan sisältö? Tuleeko sieltä makea vai tuleeko sieltä karra? Painu helvettiin.
vitun dorka. Yksi kyrvä syyllä. Morjesta tiski ja tiski. Vitu mulkku. Onpa hieno. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaa. Heitä ihtes mäkkee, saatanan nulikka. Onko minä ikinä kertonut minun painiurasta? Joo, minä olin Peräjärven hulppeen hookkani. Minun puolujuttakin on ollut maailman kuulu, mutta... Menestyksen tiellä on se, kun minun mikkitaajat ei ollut kovin kummosia. Porukka aina rupes naaramaan, kun minä sanoin. Haista paska! Sä kyllä voit hakkea muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kelepa. Eiku hetkinen, etpä voikka.
Vitun mulkku. Ei saatana! Tämmöstä on. Nämä linnut kuten pilvi ja pävi, niin nämä linnut ovat erittäin ahneita. Luonnossa olen kyllä elänyt. Thank you.